pitäisi muuttaa Uudenmaahan, Joo. jossa puhut vierasta kieltä ja kulttuuri on hyvin erilainen. Mikä olisi sinulle se vaikeinta sopeutua? Mikä olisi vaikein haaste sinulle siellä? Varmaan uusien ystävien saanti. Pelkästään tällä. Joo, ja varmaan sitten se kieli. Aha. Sitä pitäisi Eli tästä varmasti. syystä Joo. nimenomaan. Okei. Mitä mieltä olet maahanmuutosta? Eli näetkö sinä enemmän hyötyä vai haittaa sinulle? No ei mulle ole mitenkään silleen haitallista. Et mun mielestä se on vaan parempi, että tulee vähän niin kuin enemmän työntekijöitä ja sitten monikulttuurisuutta Suomeenkin ja Aivan. näin. Että ei ole mitään haittaa omasta mielestä. Okei. Kiitoksia vastauksesta. Kiitos. Hyvää jatkoa.